Kulttuuritalo Valve. Oulun keskustassa sijaitseva upea kolmikerroksinen kulttuurikeskus tarjoaa viihtyiset tilat monenlaisen taiteen harrastamiseen. Valve-galleria soveltuu erinomaisesti monenlaisen käyttöön ja siksi näyttelytarjontakin on hyvin erilaista. Näyttelyiden järjestäjinä on mielenkiintoinen kirjo tuttuja ja toistaiseksi tuntemattomampia lahjakkuuksia meiltä ja maailmalta. Kummigalleriassa on esillä valokuvataiteen opiskelijoiden ja valokuvaharrastajien näyttelyitä. Pohjois-Suomen ainoassa valokuvataiteeseen erikoistuneessa galleriassa on esillä koti- ja ulkomaisten ammattitaiteilijoiden valokuvanäyttelyitä. Valvesali, Kulttuuritalo Valveen tiloista suurin, soveltuu kooltaan, äänentoistoltaan ja valotekniikaltaan teatteri- ja tanssiesitysten, konserttien, luentojen ja monien muiden tapahtumien paikaksi. Kulttuuritalo Valveen elokuvapalveluista vastaa Oulun elokuvakeskus. Toisessa kerroksessa sijaitsevassa elokuvateatterissa voit nauttia monipuolisesta ohjelmistosta lähes joka ilta. Valven näyttämö. Kulttuuritalon toisessa kerroksessa sijaitseva näyttämö on Oulun ylioppilasteatterin ja nukketeatterin Akseli Klonkin estraadi. Hyvää yötä valot.